Satu Kankkonen. Toimit vapaa-aikajohtajana sekä hyvinvointikoordinaattorina yli 30 000 asukkaan kaupungissa Nokialla. Miten käytätte terveyden edistämisen vertailutietojärjestelmän eli TEAviisarin tietoja? Ennen kaikkea kehittämisen suunnittelutyön välineenä, mutta sitten ihan toimialakohtaisesti myöskin näiden tiedonkeruiden perusteella niin kehitetään erilaisia asioita ja vertaillaan sitä, että mikä koko maan tilanne on suhteessa meidän kunnan tilanteeseen. Ja sitten tietysti hyvinvointikertomustyössä ja erityisesti vuosittaisissa raporteissa haetaan sitten vähän laajemminkin sitä analyysiä, että miten ollaan sitten tässä valtakunnallisessa vertailussa pärjätty. Mitä hyötyä tästä työkalusta on sinulle omassa työssäsi esimerkiksi hyvinvointikoordinaattorina? No, hyvinvointikoordinaattorityössä se on ennen kaikkea semmoisen keskustelun ja ajatusten niin kuin avaamisen välineenä. Eli sieltä on helppo tehdä nostoja ja avata niin kuin maaperää sille kehittämistyölle, jota kunnassa tehdään. Onko sinulla vinkkejä siitä, miten pääsitte alkuun tietojen hyödyntämisessä? No, ihan ensimmäiseksi tietysti, jos työkalu ei ole tuttu, niin kannattaa käydä siellä sivustolla tutustumassa siihen työkaluun, ja vaikka ihan hyvinvointiryhmässä lähtee sitten yhdessä monialaisesti niin kuin miettimään niitä tuloksia. Ja sitten sen jälkeen, kun työkalu on tuttu ja on tehty vähän analyysiä niistä tuloksista vähän isommalla porukalla, niin sitten ihan lähtee vaikka esittelemään niitä tuloksia toimialoittain tai viedä niitä sellaisiin toimialakohtaisiin työryhmiin tai elimiin, jotka sitten tekee sitä varsinaista kehittämistyötä siellä. Entä suosittelisitko TEAviisari-työkalua kollegoillesi? No, ehdottomasti suosittelen. Se on helppokäyttöinen. Se on tällä hetkellä varsinkin visuaalisesti myöskin niin kuin helppolukuinen. Meillä on aika vähän valtakunnallisesti tällaisia vertailutietojärjestelmiä olemassa. Kyllä se tuo jokaisen kunnan siihen kehittämisarkeen hyvää positiivista boostia. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos.